Heippa Tiralla, se on Stupe Keijo tässä ihan itse. Ja tervetuloa Fiskars Villake. Me kiertää täällä, niin tässä on tämmönen erillinen video teille täältä, mitä me löydetään. Tää on niinku Raasepori kuuluu. Täältä löydetään ja mullahan on myös sitten koko video lauantai toiminnasta. Mutta tässä on tämmönen erikseen, niin näette mitä täällä on. Jeps. Tulkaa mukaan. Jodi, nyt ollaan parkissa tässä ja tuossa sähköautopömpelissäkin niin Fiskar Villake lukee, niin täällä on tää kylähässäkkä, niin katsotaan mitä kaikkea täällä on. On, niin tutustutaan ja ihmetellään. Ja Raaseporin puoltahan tää on. Joo, me nähtiin tossa kun tultiin, niin tuolla on heti joku kirpputorihässäkkä. Mennään siihen ja tässä on sitä eka parkkisa, me ollaan tuolla tokana siinä. Siinä, niin kurkataan mitä on ja sitten lähdetään kiertelee. Tossa on niinku opasteet, yläruukki, veitsitehas ja kaiken näköisää museoa, mutta yleensä ne tämmöiset vanhat museot on sillä, että vähän tämmöisellä ei oikein pääse sinne, mutta onneksi rouva voi kuvata, niin mä pääsen katsoa sille sitä kautta. Tuolla on kioski, niin saa vaikka jätskiäkin sitten. Että katsotaan mitä täällä on mielenkiintoista. Nyt ollaan tässä kyltillä, Fiskar Villake täällä, niin katsotaan mitä täällä on. Putiikit ja pajat ja sun muuta. Kyllä täällä kaikkea saadaan kahvia. Onkään hienon näköistä katsoa. Tää mennään vauhilla, että mä jää kiittähän hiakkaan. Kun niin kapeet mun renkaat, niin pysähtyy. Ne on kyllä hienon näköistä. Tosi hienon. Näin. Mä teen TikTokia välillä. Joo, sain kahvetta ja rouva siellä ihmettelee vanhaa telefonikoppia. Kato, kun se on niin nuori, niin eihän se muista niin nuoruudestaan, kun se on 83 syntynyt. Nyt se meni tonne ja irvistelee mulle sieltä. On se. Mä ajattelin, kun sä oot niin nuori, niin että sä tiedä mikä se on. Se on Telefunken koppi. Mä oon kyllä soitellut pilapuheluita tuolta puhelinkoppista. Ai niin. Tuus tänne kertoo se apteekin juttu. Niin, varmaan joku muukin on tehnyt, mutta me tehtiin sitä, kun oli vanha puhelinluettelo. Ja sit jossain, en muista missä, niin oli karhuapteekki. Joo. Niin sit soitettiin sinne ja sit kun ne vastasit karhuapteekissa, no ajakaa nyt ihmeessä se pihalle. Niin. Ne ei ehkä ollut ihan to... Ne oli varmaan kuullut se useamman. Joo. Tää on just tämmöstä. Ja on kyllä kaunista täällä kun kattoo, niin me pyöritään ja ihmetellään ja häärätään täällä. No nyt se jo kerki hyökkää tonne sillalle. Saiskohan tästä kalaa? Vielä menee pari roottoripyörää. Onhan täällä hienon näköistä. Jaa, en mä oo tiennytkään, että täällä on ollut kasarmikin kattoa. Ja tona vuonna ollut. Ja työväelle rakennettuja asuntaloja. Taas oppii jotain. Ja täällä on oikeasti hienon näköistä noita systeemeitä ja tää on oikeesti iso, isompi mitä mä luulin, kun mä joskus ajanut ohitte, mutta siitä on niin kauan ja Fiskarsin joki, Fisujoki näs. Fiskarsin paloasema peruskorjaus. Joo, niin vapaasti suomattu Kalajoki, Fisujoki. Joo, niin tää on vanha palolaitoksen peruskorjaus siinä FBK.
On kyllä hienoa. Katso mitä täällä. Tuolla joku soppi lukee. Mennään katsoa mitä me shoppaamme. Täältä kun lähtee, niin on niska kipeänä. Niska kipeänä on kuin pöllö, että pyörii koko ajan pää ympyräätä. Niin paljon kaikkea kivaa. Ja ne on viskarsisoppia, iittala-arabiaa ja kääntyminen kielletty merkki. Ja tuossa on joku pato ja kaiken näköistä. Ja Piskarin kylän niin suojelijan merkintä ja orastava reikä. Onpa hienon näköistä tuo, kun katsoo. On vähän jyrkkä. Oli se vähän jyrkkä. Johan jytisee tuolla, kun katsoo. Katsotaan, mikäköhän tää on. Tehdään tällä. Katsotaan. Joo, mä käännän teitä vähän noin ja menkään kattoo mitä siellä on. Semmosta siellä on. Pitää kameralta itse kattoo sitten. Se on hyvä kun on pitkä varsi. Rouva on hirveen yytsikake, se meni kattoon. Joo, mä kierrän tänne kattoon. Hyvin tulee semmonen vesi. Tumuja. Onhan nää. Kumma juttu, tuolla noin ylhäällä vesi ja täällä näin alhaalla. No mutta on oikeesti padolla aika kova paine, toi vesi painaa. Siinä. Mennään takaisin tonne kattoon. Tää on kyllä hieno rakennus. Televisio on mylly, mitä mä ytsäsin, kun tässä on. 1889. Ei kun 1898. Uusi mylly. Ja nyt joku soittaa biisiä kirkon kelloilla. Täältä näkee vähän paremmin vielä tuon veden tulon tuolla. Täällä on kaiken näköistä Sapter 1 ja Lukutoukka 2. On kyllä hienoja. Tästäkin pudottautuu taas vesi aika alas. Ne on vähän kuin meidän viemäriputket kotona. Näytä sä sait kukkasen. Eiks se oo söpö? On se hieno. Tuolla on kuparipaja sitten. Haluatko sä käydä yhtymään? Joo, käy sä siinä. Mä purkin täältä. Tostakaan ei nyt pääse tykittää läpitte. Kuparipaja, niin täältähän saa ihan selvästi kuparit vietyä tuonne romupisteelle parolla. Ei nyt ehkä. Kato, sillä on hieno peinvaliidi kyltti. Ei siitä ihan päässykään. Mutta on kyllä hienoja paikkoja nää. Suosittelen, jos vähänkin niinku kiinnostaa tämmönen vanha tota historia, niin olisi ihan kannattavaa tulla. Harmi, että tuossa on noin töyssyt ja sikaanit, niin ei pääse. Vähän töksähtää, jos vetää vauhdilla tonne. Paitsi jos mä kierrän. Niin mitä sanot? Mä vähän mietinkin, että lähiksä kiertää siellä. Joo, mä halusin tulla tänne kanssa kattoo. Mä ajattelin, että täällä mä en oo vielä pussannut. Mm-hmm. Oot rakas. Samoin. Nää on nää meidän rakkauslomat tämmötteitä, että kun nautitaan pienistä asioista. Siinä ja tää on kyllä hienoa paikkaa kun kattoo. Niin pitää varmaan tehdä pari osanen tästä, ettei tule liian pitkä. Tää on taas löysää hiekkaa. Tää jummiin. Ei talvikunnossa pitoa, joo. On se kyllä päheen näköistä tuolla. Ja sit kun se jatkuu ihan tonne. Hurumykky.
Tässä vähän räpäjää, jos vetää alas. Ja heti hellapoliisi huuti siellä, että älä messi. Sinne joo. Mä vekslaan tässä nyt viikon ympäri. Mutta on täällä kyllä hienoja paikkoja. Tää on kyllä, kun koko ajan löytyy vaan upeita lisää. Hienoa. Vanhan liiton tyyliin, kun on tehty kivestä ja tiineestä. Oh. Ja sitten näitä siltoja, mutta siinä on käytetty jo vähän metallia. Täällä on vaikka mitä, niin tää on kyllä oikeesti hienon näköisiä. Näköisiä nää kaikki. Toi on kai se Jätskilä, niinku oli juu. Siinä luki, että Jätskilä. Noi on mennyt ihan selvästi just naimisiin ottaa heillä kuvia. Niin pitääkö mun käydä sanoa, että happy puppy? Tuossa on Jätskilä. Se on rauhoittavaa toi veren solina. Veren kuin veden solina. Ja sitten joku mummo kuvailee täällä. Kyllä täällä on oikeesti hienoja paikkoja. Paikkoja nää turistiinfoja. Sitten täällä on jotain näitä vanhan liiton juttuja. Ja on pajaa jos onkin näköistä. Ja puuveista myö ja paikka mitä. Mä oon miettinyt, noin 360 kamera voisi olla hyvä ja sen puuruuveella selkää kiinni. Sihdattuu moneen paikkaan yhtä aikaa. En tiedä mikä tää on, mutta hyvä puuntua. No. On kyllä upea paikka. Tässä on sitä näitä pajajuttuja. Siinä on joku flyykelikin sitten. Ja nämä uudet sirkkelinterät sitten. Taitaa olla tuohon, mikä on toi Makitan sirkkeli tuossa pöydällä, niin noi terät. Siellä. Ai että on hieno. Hienon näköistä kaikkea. Ja täällä, että on kuin Liisa ihmemaassa. Joo, mä kiersin täältä yläkautta. Niin sanotusti joon tältä puolen. Rouva kiertää tosta takaisin, mistä mentiin. Niin pääsee tälle puolelle. Mä pääsen pyörimään. Kauheat hyppyrit. Niin. Nyt ollaan taas tää kuparipajan kohdalla. Niin. Sitten etsimme rouvan täältä. Nyt on jännästi muotoiltu puu. Tai sitten tää on ihan joku paikallinen poppeli, mikä kasvaa tällä. Niin. On kyllä hienosti tehty. Kierretään sitten tältä puolen, katsellaan mitä täällä on. En tiedä onko paikallinen koira vai turisti mikä tulee siellä, mutta komia. Joo, rouva luki, että se puu oli jonkun taiteilijan tekemä. Niin on kyllä, ja tää on kyllä hieno tää mylly. Täältä näkee paremmin. Ja on se kyllä päheen näköistä tää. Päheen näköistä kyllä, juu. Juu, ja oli mukava koira heti vaistas, että on eläihmisiä. Tuli moikkailemaan siinä ja juttelin sen rouvan kanssa. Täällä. Vähän aurinko päästään päät läsiä. Täällä on ollut valtavan kokoisia nämä vanhojen talot. Ja mitä täällä on? Oikeasti kaikki sitten näitä teitä menee, että pitää olla kyllä niin paikallinen, että osaa hyökkiä täällä autolla edestakaisin. Mennään tätä puolta ja katsellaan. Nämä rakennukset on kyllä upeita, että on säilytetty. Siinä on se paikallinen VPK-palolaitos. Niin siinä. On. Siellä vähän pookelitui ja räpiköitteen. Hyvin täällä on parkkipaikkoja, vaikka tuolla me jätettiin sinne isolle, niin täällä on paljon sitten näitä
näitä kämppereitä. Onko tää sitten niin sanottu puskaparkkia? Että oli noita jotain maastofillarioittioita. Oli tossa ja siellä oli yhdessä kohtaa oli pesupaikka, että se oikein se teline, ketä pääse konkelin pesemään siinä. En tiedä, tommonen joku asuntoauto. Se olisi toisaalta kiva, mutta toisaalta ei. Taas, että vaununkaan kun meet, niin sitten on se auto käytettävänä vapaana. Mä tykkään siitä. Ja siinä on yksi. Ja tää on taas kiva, niin kuin me tehdään, että otetaan joku tukikohta ja siitä liikutaan parin päivän aikana, niin se on mukavaa. Mukavaa kyllä. Mutta on hienoa ja tää voi olla pimeässä olla hienon näköistä. Vai mitä rakkaani? Oh. Niin. Tää on jo näinkin tosi upea, niin toi sopii sun tyyliin, toi kukkanen korvan päällä. No, eikö sovi? Joo. Joo, kuulin ton vihellyksen ruotsiksi vihelletty. Täällä on niinku pääasiassa puhuu ruotsia. Toiset osa nukkuu tuossa puun päällä tuosta linnuista ja nyt ne heräs, kun tultiin tähän, niin on ne söpöjä kyllä. Raas. Oho, mennäs kamera tippu. Tässä on jos jonkin näköistä kaikkea ja siinä näkyy, että siinä olisi eikä lähde lääkäri, kun on eläinlääkärikin, niin siinä niin pitää katsoa. Ja tuolla on veitsitehdas. Tuolla. Niin. Me autolla vähän pörrättiin tuossa ja katsottiin, mutta kyllähän täällä kiertää saa ja ihmetellä. Mutta nämä rakennukset on hienoja, kun täällä on näitä vanhoja puisiakin ja muuta. Niin ne kukka täällä asuu, niin on kyllä hienot paikat. Ja ei varmaan ihan halpoja. Käymisen arvoisia juoma elämyksiä ja kaikkea täällä. Täällähän on kaikennäköistä. Ei usko, että tää on niinku, tää on vähän niinku täällä mettän puolella. Kaikkea on. Veitsitehdas. Joo, tässä on mikä laatupuu tää oli. Ja aika pikkasen hienoja isoja penkkejä tommoset tekee. Ja siinä on vähän isompaa pölliä pihassa. Ja no. Tää on tästä kanssa. Rannan tällä puolella niin sanottu. Kyllähän siinä on sahat niillä ja näkee, että kun oli se veitsitehdas, me tultiin toiselle puolelle sitten kattelemaan ja ihmettelemään. En tiedä mitkä bunkkerit nää on, mutta komeen näköistä. Me kierretään täältä niinku takakautta ympäri. Ihmetellään mitä kaikkea tää on. Kun on näitä yrityksiä ja muuta, niin se on aina kiva kun vaan samoilee ja kattelee. Ja kohta pitää vaihtaa akkumalaattori. Kun ollaan seurattu tuota jokea, niin se onkin vähän muuttunut isommaksi tässä. Se on aika iso ja ympäristölaboratorio ja vaikka mitä, niin kyllä täällä on. On kaikkea. Täällä on museo ja vaikka mitään. Niin siinä on hyvä, ne pääsee helpolla katolle. Ja tuolla on nyt se puupaja, niin pääsee tältä puolella sinne. Ja tossa on se lääkäri ja se asema, eläinlääkäri meikäläisellä. Tämä on kyllä hienoa ja nämä kivijalat, mitä on ennen vanhaa tehty, niin Fiskarsin museo. Mäenpäällä konepajan alkuperäinen konttorirakennus. Rakennettiin 1837 ja 42 museon käytössä lähtien. Näin. Rouva käy tuolla. Siellä on kaiken näköistä systeemiä, niin on kyllä hienon näköistä tota ja täällä menis kyllä vaikka kuinka aikaa. Tää on kyllä kun katsoo tätä mistä tota menee, niin täällä on
kesällä aivan mahtava paikka. Talvellakin se on kaunis, mutta vähän luo haasteita lumitöissä ja lämmityksissä ja muista. Ja tuossa on se Veitsikeskus, jossa mistä me mentiin tuonne toiselle puolelle. Mutta me hilippastaa tuonne, missä meidän auto on tuolla suunnassa, niin mennään sinne. Talsasen Pekkakin näkyy asuvan tuossa just äsken. Ei sillä tavalla, että mä tuntin sen, mutta nimi oli vaan postilaatikossa. Sillä ajattelin. Näin palaamme juurillemme niin sanotusti, kun auto on tuolla. Niin kyllä täällä on hienoa ja Fiskar Villake. Niin. Tää oli tämmönen kierros tässä ja katsotaan mitä me löydetään seuraavaksi. Dori, tää oli tämmönen video, tää Fiskar Villake. Kiitoksia, että kattelit video, niin tässä näkee, kun me vähän tuolla hölmöltiin kaiken näköistä ja rouva jo kovasti vetää ramppeja valmiiksi tuolla, niin meikäläinen alkaa vetää moperia sinne, niin ei muuta kuin muistakaa pitää itsestäni ja toistanne erittäin hyvää huolta ja hashtag ei kiusta. Moikka moi!